käynyt täällä meillä päin? En oo, tää on ihan ensimmäinen kerta. Joo, ja noin upeasti tullaan sisälle. Ihan hyvä valloitus. Elmeri, kerro meille, mitä me kohta nähdään? No, mä ajattelin esittää ensin tällaisen pienen laulun tossa, mikä mä oon ihan itse säveltänyt. Ei vaan, ihan näyttelen näitä samanlaisia tommosia show-off-temppuja tässä. Koitan näyttää tosi hyvältä ja näytän tommosia siistejä trikkejä. Joo, näyttää hyvältä. Hyvä harrastus. Yrittää näyttää hyvältä. Joo, no kauan sä oot näitä hommia tehnyt, mitä sä kohta meille esität? No, aktiivisesti näitä keikkoja mä oon heittänyt semmosen 2-3 vuotta sillain niinku, vähän niinku melkein voisi sanoa ammatiksi, mutta ei ihan kuitenkaan, että pitää töissäkin käydä. Että enemmän tämmösen harrastus mielessä, että koitan pitää tämmösiä taistelua ja sitten voimistelua ja akrobatiaa ja trikkausta ja tämmöstä lava show meininkiä. Eli sulla on käynyt tämmönen onnellinen juttu, että harrastuksesta on tullut ikään kuin myös vähän jotain enemmän, isompi juttu elämään. No joo, kyllä, että liikunta on ollut sillä aika iso osa mun elämää, että kyllä voisi sanoa näin, että tuo on tullut isompikin kuin pelkkä harrastus. Vielä se, kerro, kelle tää tämmönen harrastus sun mielestä voisi sopia? Kyllä, tämä mun mielestä sopii ihan kaikille, kaiken ikäisille tytöille ja pojille ja lapsille, nuorille, aikuisille. Tätä lajia harrastaa monet ympäri maailmaa niin kuin ihan ikäluokasta riippumatta, ihan sieltä alta 5-vuotiaasta sinne lähemmäs 40 ikävuoteen asti. Loistavaa. Päästetään sut vauhtiin. Pitäkää penkeistä kiinni, Elmeri Rantalainen Show! This is your last chance. After this, there is no turning back. You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes. I know Kung Fu. Show me. Thank you.
Now for a taste of things to come.